presidentti, tietysti Paulikin. Iskä, nää tuoksuu ihan joululle. Joulutortut syntyvät helposti myllyn paras taikinalevyistä. Finlandia. Sopivasti sisuuntunut juustoleivälle. Toisin kuin monilta muilta operaattoreilta, Saunalahdelta saat kerralla sekä monipuoliset palvelut että halvat hinnat. Ykkönen liittymällä puhut aina 6,9 senttiä minuutti ja kuukausimaksu vain 66 senttiä. Tilaa heti. Tulla tullalla, posket pullalla. On täällä pojan kullalla. Tulla tullalla, posket pullalla. On täällä pojan kullalla. Väärä lomake. Teidän olisi pitänyt täyttää lomake Y. Näistä palveluista vastaa auto-osasto. Hetkinen, ne onkin kehittynyt. Arvioitu jonotusaikanne 34 minuuttia. No ootas. Tohon on kyllä vaikea sanoa mitään. Ai teillä on jo yritysvakuutus. Okei. Okay. Jonotusaikanne 33 minuuttia. Oletko tyytyväinen vakuutusyhtiösi? Mikset kokeile IFiä? Meiltä voit saada korvauspäätöksen vaikka heti. Korkokaton saat uuteen tai vanhaan asuntolainaan. Tervetuloa kuulemaan lisää. Mehevä savujuustopekoni hampurilainen. Nyt 2,95. Tunteita, elämyksiä, karismaa. Il Divo, uusi odotettu albumi, vihdoin levykaupoissa.